Mä oon Tommi Nykänen, 16-vuotias golfari. Tasoitus on 4,3. Ja mä käyn lukiota Helsingin suomalaisessa yhteiskoulussa, ensimmäinen luokka. Okay. Mä hain tähän ryhmään sen takia, koska mä haluan kehittyä golfarina. Tietysti mä haluan pärjätä kilpailuissa ja menestyä amatöörinä, juniorina. Mulla ei ole parasta puolta golfarina. Mä koitan kehittää kaikkea ja olla tyrimättä kaikessa. Välineitä ei voi syyttää, mut heikoin osa-alue golfissa on varmaan putti. Mun ensi kesän paras golfhetki tulee olemaan hyvä sijoitus Finnair Junior Tourilla. Konkreettinen tavoite tämän programmin aikana on saada ihanteellinen kroppa ja hyvät lihakset. Tämän tuoman julkisuuden mukana mä haluan näyttää kaikille muillekin junioreille, että fysiikalla on iso rooli tässä pelissä. Mut tunnistaa golfkentällä siitä, että mä nautin hyvistä suorituksista ja annan sen näkyä.